Kaikki Moomin Language Schooliin kuuluva sähköinen materiaali ja nettityökalut löytyvät Toolsista. Toolsissa opettajat voivat hallinnoida jo olemassa olevia ryhmiä ja lasten profiileja sekä luoda uusia. Leikkituokioiden suunnitelmat löytyvät myös Toolsista. Suunnitelmat on tehty hyvin yksinkertaisiksi ja helpoiksi käyttää, jotta leikkituokioiden järjestäminen olisi mahdollisimman vaivatonta. Jokainen leikkituokio-ohje on jaettu 4 osaan. Ensimmäisestä osasta löytyy lista kaikista leikkituokiossa tarvittavista materiaaleista. Mahdolliset kuvakortit ja värityskuvat löytyvät PDF-nä listasta. Jokainen leikkituokio alkaa alkupiirillä, jossa opettaja ja lapset istuvat yhdessä ja leikkivät erilaisia leikkejä sekä tekevät muita aktiviteetteja. Jokainen leikki selitetään suunnitelmissa tarkkaan. Ensin on lista leikissä tarvittavista materiaaleista ja sen jälkeen seuraa yksityiskohtaiset ohjeet leikkiin. Leikkituokioissa on myös lauluja, jotka voi kuunnella lasten kanssa netistä. Laulujen melodiat ovat tuttuja lastenlauluja, mutta sanat on tehty uusiksi, jotta ne sopivat viikon aiheeseen. Alkupiirin jälkeen tulee teemaosio, jossa viikon aihetta käsitellään monipuolisesti leikin ja toiminnan avulla. Ohjeet sisältävät jälleen materiaalilistan ja yksityiskohtaisen ohjeistuksen leikkiin. Leikkituokio päättyy lopetusosioon, joka on aina sama. Lasten kanssa kuunnellaan hyvästelyloru, minkä jälkeen lapset saavat tarrat tarrakirjoihinsa palkinnoksi osallistumisesta. Raportit lasten etenemisestä sovelluksessa löytyvät myös Toolsista. Raportissa näkyy viikon aihe, kuinka paljon aikaa sovelluksessa on käytetty ja kaikki viikon aikana opitut uudet sanat. Sen jälkeen näkyy tietoja yksittäisistä harjoituksista. Raportit ovat nähtävissä viikko-, kuukausi- ja vuosiraportteina.